Joulukalenteri silloin avataan, kun on jo joulukuu, kun on jo joulukuu. Kalenterissa on monta ikkunaa, 24 päivää saa soivassa makko odottaa. Hei hei vaan kaikille ja oikein paljon tervetuloa tänne Soivan Sammakon joulukalenteriin. Tänään on jo 10. päivä joulukuuta ja täällä Mesimetsässä ei ole vieläkään oikein kunnolla satanut lunta. Se on aika tylsää. No mutta onneksi minulle on tänään tulossa tänne eräs minun hyvä kaverini käymään. Hänen nimensä on Viikku Varis. Hei, kuulkaahan, sieltä se taitaa olla jo tulossa se Viikku Varis. Lämpimästi päälle suuntalammen jäälle, tuulispäänä luistelen. Saataisinpa lunta, karhun talviunta, mielessäni muistelen. Lammen jäällä kun luistelen, heippa Soiva Sammakko. Terve Viikku Varis, olipa kiva kun tulit tänne käymään. Mitä kuuluu? No kiitoksia, aivan hyvää kuuluu, vaikka eihän se haittaisi, vaikka täällä olisi jo vähän enemmän satanut lunta. Samaa juuri mietin. Aika tylsää, kun ei ole lunta. No, ei tarvi välttämättä olla tylsää. Voi sitä tehdä jotain muutakin kivaa. Ai niin kuin mitä? No kuule, voidaan vaikka mennä luistelemaan. Ai lammelle, joko siellä on luistelujäät? No meidän lammella kyllä on. Mennäänkö? Mennään ihmeessä. Lammen jäällä hyörii, ystävykset pyörii, kohta he jo hymyilee. Murheen pilvet näin hälvenee. Eikös niin? Eikö ole aika paljon mukavampaa jo? On kyllä. Että jos teistäkin tuntuu sieltä kotona, että on kurja ja vähän lunta, niin tehkää kuule jotain mukavaa. Hakekaa kaveria, menkää ulos ja sitähän voi sitten tehdä jotain muutakin, vaikka käydä luistelemassa. Eikö niin, Viikku Varis? Kyllä. No nähdään sitten huomenna. Heippa!